Monesti kuulee ihmisten sanovan, että jos tulee ocd ajatus niin älä yhtään ota niitä huomioon, älä anna niille mitään painoarvoa, ei millään, ei yhtään. Tässä mä halusin vain kuitenkin ottaa esimerkiksi siitä, miten monet ajatukset toimivat ihan samalla tavalla kuin OCD-ajatus tai mikä ajatus tahansa. Mutta jos katsotaan vaikka seuraavaa esimerkkiä, tuntuu nololta puhua ihmiselle tai sanoa ihmiselle huomenta, pysäkillä, kun tulee ja ajattelee, että jos se tuntuu nololta, niin en mä sitten varmaan sitä tee ja jätänpäs tekemättä sen kokonaan. Käyttäytyminen on se, että mä välttelen tässä, jos otetaan sama esimerkki vaikka osineen kautta. No niin, ja uusi ajatus on se, että mitä jos minä olen murhaaja ja ohjeen mukaisesti mun pitäisi jättää tämä kokonaan sivun, koska se on OCD-ajatus, ei anneta sillä mitään painoarvoa, mutta silti mä äsken annan painoarvoa sille, että mä en voi tervehtiä ihmisiä pysäkillä. Eli tässä sen näkee, autistusta voi tehdä ihan normiajatustenkin kanssa.